tapahtuma.fi/tapahtumat. Yhteistyössä Iskelmä ja risteilykeskus.fi. Iskelmä. Teratullainat, miten voin auttaa? Usko Koski, hyvää päivää. Hyvää päivää. Niin, olisin kysynyt korot on-lainasta. Joo. Niin, että minkälainen korko siinä on? Se on kyllä koroton. Niin, että korot on? Ei vaan, se on koroton, eli ei ole korkoa. Jaa. Että ei ole korkoa, vaikka korot on. Niin on. Tai siis ei ole. Otettaisiko alusia? Joo, otetaan vaan. Eli Usko on hyvää päivää. Usko pois. Ferratum koroton on ensilaina, jossa ei ole korkoa, eikä kuluja. Klikkaa ferratum.fi. Suomalainen. Aito. Burana 400 milligrammaa. Vaikuttava aine ibuprofeeni. Lievittää tilapäisiä kipu- ja kuumetiloja. Ei ole 20 kiloa painaville lapsille. Raskauden viimeisellä kolmanneksella. Eikä vatsahaavan yhteydessä. Ford-myynti ja merkkihuolto palvelevat sinua Autokeskus Konalassa. Katso parhaat Ford-edut, tarjoukset ja palvelut. Autokeskus.fi/monipuolisin. Ota nyt äkkilähtö etelään Tallinnaan. Tallinn Shuttle lähtee 6 päivässä ja kesän automatkoilla takapenkkiläiset matkustavat maksutta. Varaa lumasi ja olet 2 tunnissa Tallinnassa. Tallink.fi. Iskelmä Helsinki. 100% parhaita kotilaisia. We'll be right back.